Kolmas Valon ennakointityöpaja on onnistuneesti ja iloisesti paketissa. Meillä oli taas hyvää keskustelua, erinomaisia kommentteja ja välillä jopa ihan hauskaakin. Vieraina oli Janne Ruohisto Intunex Oy:stä ja Juha Leppänen Demos Helsingistä. Janne kertoi meille näkyjä ennen kaikkea sosiaalisen median ilmiöistä ja tulevaisuudesta. Ja Juhalla sitten taas näkökulmana oli kestävä kehitys, resurssiviisaat ratkaisut ja tämän tyyppiset vastaavat asiat. Kuunnellaan vähän, mitä mieltä meidän osallistujat oli, minkä näköisiä havaintoja ja ajatuksia heillä tuli tästä päivästä. Tänään oli teemana sosiaalinen media ja sitten nämä vähän tämmöistä kestävän kehityksen teemaa. Oikeastaan mulle jäi kaksi asiaa mieleen, enemmänkin tuosta sosiaalisen median puolelta. Niin toinen on läsnäolo, mitä se merkitsee nykyään, että erityisesti työssä niin ihminen voi olla läsnä sekä sosiaalisessa mediassa että sitten fyysisesti. Ja nämä menee sujuvasti molemmat päällekkäin ja rinnakkain koko ajan elävät siinä päivän aikana. Toinen asia jäi mieleen johtamisesta, eli se, että nykypäivän johtaminen tulee olla innostamista. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää kannustaa ihmisiä auttamaan toisia, jakamaan osaamista. Ja sitä kautta sitten organisaatio oikeastaan oppii, ja siinä työkaluna käytetään tietysti luonnollisesti nykyäänkin paljon sosiaalista mediaa. Joo, mielenkiintoinen aamupäivä taas kerran. Ja paljon sosiaalisen median ja ilmastonmuutoksesta ja tämän tyyppisistä asioista jäi mieleen. Mutta päällimmäisenä semmoisen läpileikkaavan ajatuksen mä jäin miettimään tätä luottamuksen merkitystä. Ja se, että tuntuisi siltä, että luottamus omassa tekemisessä ja toisten kanssa yhdessä tekemisessä, niin se tulee olemaan tosi isossa roolissa. Ja siihen esimerkiksi sosiaalisen median tekniikkana ja toteutustapana se luo kyllä uuden pohjan myöskin, koska se on niin läpinäkyvä, silloin pitää olla itse myöskin siellä avoimena. Mielenkiinnolla jään odottamaan jatkokeskusteluja muun muassa tästä luottamuksesta, sen merkitykset meille. Erittäin monia mielenkiintoisia juttuja nousi tänään esille muutoksista, ja mitä mä opin, niin oikeastaan oli se, että on sosiaalisen median hyväksikäytössä kannattaa ottaa nuori esimerkiksi oma poika mentoriksi. Se voisi auttaa mua ymmärtämään näitä juttuja. Mutta ehkä se, minkä mä haluan nostaa tästä esille, niin voi olla vähän sivulause ja asian vierestä, mutta tänään nousi vahvasti mielipiteenä esille se, että kun muutosta johdetaan, jota nyt on paljon menossa, niin sitä johdetaan vuorovaikutusta johtamalla, ja vuorovaikutusta tarvitaan paljon. Järjestäytynyt liikunta on menettänyt ja menettämässä asemiaan liikunnan ja urheilun kentässä. Meidän pitää pystyä olemaan ketterämpiä, nopeampia omassa päätöksenteossamme. Ja nojaaminen vanhaan ja menneeseen ei taida meitä tässä tilanteessa auttaa.
Tosi monta kiinnostavaa asiaa, mutta ehkä ihan aamupäivällä puhuttu tämmöinen parvitoiminta, sosiaaliset ryhmät ja miten niitä muodostetaan, rakennetaan ja miten niitä otetaan hyödyksi tässä meidän asioiden tekemisessä ja eteenpäin viemisessä, niin toi vahvistusta sille, mistä me ollaan kauhean innostuneita tällä hetkellä, kokeilukulttuuri, tämmöinen ketterä toiminta ja se, että se osaaminen on oikeasti siellä sen ydinryhmän ulkopuolella, että miten me muodostetaan sellaisia paikkoja, jonne muodostuu nopeita kiinnittymisiä, ehkä lyhyitäkin kiinnittymisiä, mutta jossa parvet rakentuu yhteisen kiinnostuksen ympärille ja ihmiset voi tuoda sitten sen innostuksen ja osaamisen siihen mukaan. Ja yksi sellainen, mitä ajattelin tuossa päivän puheita kuunnellessa, että me liikaa yritetään rakentaa uusia ryhmiä, kun meidän pitäisi entistä paremmin tunnistaa, että minkälaisia ryhmiä meillä toiminnoissa, toimintojen ympärillä tällä hetkellä on olemassa ja miten me niiden osaamista osataan hyödyntää ja miten tulee sellainen, niin kuin, että kun vähän annat, niin sitä enemmän kuitenkin saat. Niin miten me voidaan sitä jakaa johtamisen kautta tietysti. Mielenkiintoisia aiheita tänään. Some, sosiaalinen media, sähköinen viestintä, ympäristöasiat. Siinä ensimmäisessä osiossa, kun puhuttiin sosiaalista mediasta, niin puhuttiin näistä heimoista. Ja jäin miettimään sitä, että millä tavalla me voidaan hyödyntää sosiaalista mediaa nimenomaan yhteisöllisyyden rakentamisessa. Ja sitten toisaalta se, että tunnetaanko me oikeastikin niin kuin se heimo, jolle me ruvetaan tarjoamaan niitä palveluita. Iso kysymys, ympäristöasiat, ilmastonmuutos, varsinkin meillä ammunnassa. Me ollaan yritetty jo miettiä näitä vuodesta 1997 lähtien, eikä ratkaisua ole vieläkään löytynyt, mutta se, että mihin me asemoidumme ja millä tavalla me voimme ottaa niitä asioita, on myös omalta osaltaan se elämä ja kuulemma kysymys meille jatkossa. Tämä on tosi mielenkiintoinen päivä. Mua kiinnostaa nämä tulevaisuuden asiat. Se, mikä tuossa ekassa osiossa tuli esille, oli tämä heimo ja heimoajattelu. Ja meillä ratsastuksessa on erittäin tiivis heimo ja sen niin kuin hyödyntäminen niin kuin toiminnan suunnittelussa niin on varmaan sellainen asia, mitä voitaisiin tehdä paljon, paljon tehokkaammin. Tässä toisessa osiossa, jossa puhuttiin muutostrendeistä, niin kyllä tietysti huolettaa tämä ilmastonmuutos ja huolettaa myöskin tämä kaupungistuminen ja sellaiset lajit, joissa tarvitaan lääniä, kuten golf ja ratsastus, niin kyllä meidän pitää seistä barrikaadeilla ja taistella siitä, että meillä on lähiliikuntapaikkoja. Oli hurja mielenkiintoisia asioita tänään ja itse jäi aika paljon miettimään sitä, että kuinka paljon maailma muuttuu vuoteen 2050 mennessä, että on niin kuin isoja muutoksia tulossa, totta kai. Ja ehkä se isoin haaste tällä hetkellä tuntuu olevan, mikä tuli vähän sivukommenttina äsken, että millä nämä instituutiot kovasti keskustelee tällä hetkellä keskenään vaikka järjestöpuolella, että mitä meidän pitäisi olla ja miltä meidän pitäisi näyttää, mutta me ei oikein tunnuta tavoittavan näitä meidän käyttäjiä ja kuluttajia ja liikkujia, että meidän pitäisi päästä paremmin niihin käsiksi. Et muuten tulee nämä isot Applet ja Nikeit, jotka vie meidän käyttäjät. Yes.
Joo, me puhuttiin tänään sosiaalisesta mediasta ja kestävästä kehityksestä. Ja se, mikä mulle jäi jotenkin vahvasti mieleen, oli tämä siirtyminen itseohjautuvuudesta tällaiseen yhdessä ohjautuvuuteen ja tämmöiseen parvityöhön, parviälyn käyttöön. Ja se oli toinen asia, mikä mulle jäi siitä mieleen, oli tämä ajatus niin kuin eri sukupolvista. Eli meillä on valtava määrä plus 65-vuotiaita, joilla on rahaa, aikaa, mahdollisuuksia, innostusta. Ja sitten meillä on nuoria, lapsia, joiden kanssa me kamppaillaan päinvastaisista asioista, eli kiireestä, liikkumattomuudesta. Ja tämän niin kuin raja-aidan rikkominen, miten me saadaan yhteisöllisyyttä, yhdessä ohjautuvuutta, niin että eri ikäluokat voikin lähteä toimimaan vahvemmin yhdessä, samalla tavalla kuin on tehnyt jo itse sosiaalisessa mediassa. Siellähän nämä raja-aidat on jo rikkoutunut. Mutta miten me saadaan se tähän liikuntakenttään, jotta me saadaan niitä synnytetty tämmöisiä innostajia, niin kuin sosiaalisessa mediassa on, ja sitten niitä niin kuin auttajia, mukaan tulijoita, eli uudenlaisia yhteisöjä. Ja tätä kautta saadaan ihmiset liikkumaan. Nämä on ne kaksi asiaa, mitkä mulle jäi. Yhdessä ohjautuvuus ja sitten tämmöinen niin kuin raja-aitojen rikkoutuminen. Eli ne hyvät sosiaalisen median käytännöt liikuntaa ja liikunnan kehittämiseen. Ympäristöön ja ilmastoon liittyen on aika muutamiakin keskeisiä asioita. Mä ajattelin nyt nostaa niistä kolme asiaa esiin. Ensimmäinen on se, että IPCC:n tuore raportti osoittaa sen, että ilmastonmuutos on pikemminkin kiihtymässä kuin laantumassa ja ollaan aika lähellä 4 asteen lämpötilan nousua. Toinen tähän liittyvä asia on se, että tällä hetkellä fossiilisia on hallussa energiayhtiöillä enemmän kuin mitä niitä saisi polttaa, mikä muodostaa sellaisen ison makrokuvan ikään kuin ympäristö- ja ilmastotematiikkoihin liittyen. Sitten toinen asia on se, että elämäntavoilla ja elämäntapavalinnoilla on iso merkitys siinä, että mihin suuntaan meidän ympäristö ja ilmasto tulevaisuudessa kehittyy ja niiden kautta pystytään muuttamaan isoa kaarta ja merkittävällä tavalla. Ja tässä erilaisilla järjestöillä, toiminnoilla, urheilulla ja liikkumisella on ihan iso rooli. Kolmas asia taas sitten on se, että tämä tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä tarvetta on erityisesti uudenlaisille palveluille, uudenlaiselle tavalle kytkeytyä niihin rajapintoihin, mitä ihmiset tekee, missä ihmiset tekee, miksi ihmiset tekee, erilaisten ryhmien tunnistamista, erilaisten uusien toiminnallisten ryhmien tunnistamista ja ottamista mukaan, ja sitten ennen kaikkea yhdessä erilaisten ratkaisumallien ehdottamista ja kehittämistä. Ja tämän kombinaation avulla mä luulisin, että liikkumisella ja urheilulla voi olla aika merkittävä rooli kestävän kehityksen rakentajina. Jees, kiitoksia vaan tämän päivän työpajasta. Mä ehkä todella hyvät keskustelut. Mä nostaisin päällimmäisenä pointtina ehkä, mitä mulle nyt tämän keskustelun tiimoilta niin kun kiteytyy, niin tämä yhteisöllisyyden teema ja siitä sosiaalisesta mediasta, mikä oli mun puheenvuoron aiheena, niin näkisin, että se yhteisöllisyys on se voima, jonka varaan kannattaa tulevaisuudessa rakentaa. Yhteisöllisyys on näiden liittojen ja urheiluliittojen ja liikuntapalveluiden ytimessä ollut jo aina ja siellä löytyy niin kuin intohimoa ja rakkautta niihin omiin lajeihin, joten se maaperä on siellä jo hirveän hyvä. Nyt on tullut uutta teknologiaa, joka mahdollistaa ihmisten verkottua ja tehdä yhteistyötä helpommin ja nopeammin, niin nyt ehdottomasti kannattaa omaksua tämä teknologia, miten se otetaan niin kuin hyötykäyttöön. Ja kun kehitetään palveluita, vaikka liitto miettii, että mitkä ne asiakkaat on, mitkä ne palvelut on ja kenelle tuotetaan mitäkin, niin kannattaa miettiä tämän yhteisöllisyyden kautta ja sen yhteisen sosiaalisen objektin, joka voi nyt olla vaikka rakkaus ratsastukseen, niin miettii sitä kautta, että palvelu ei ole vaan joku myytävä tuote, jonka joku ostaa, vaan se on enemmänkin semmoinen yhteisöllinen kokemus, johon ihmiset voi itse tulla jakamaan ja kertomaan sitä tarinaa siihen liittyen. Ja sen takia myös se, että ei mietitä vain sitä, että mitä tehdään
ja miten tehdään, vaan mietitään, miksi tehdään. Eli pitää pystyä kertoa itse myös sitä tarinaa siitä asiasta, miksi tämä asia on meille tärkeä, ja mahdollistaa myös sille yhteisön jäsenille itse tulla kertomaan myös sitä tarinaa. Eli tämä on ihan tärkeää, että kun mietitään jotain myytäviä palveluita, ei tehdä vain niin kuin tuotteita ja palveluita, vaan rakennetaan sellainen mahdollisuus ja tila, johon voi kuulua porukkaan, johon voi tulla itse mukaan ja jakamaan sitä asiaa, johon itse suhtautuu intohimoisesti. Ne tavallaan ne tuotteet ja myytävät palvelut voidaan ihan helposti sitten niin kuin, paljon helpompaa kehittää sitten sen ympärille. Mutta mä näkisin tämän yhteisöllisyyden niin kuin suurena potentiaalinen voimavarana ja sitten että opitaan hyödyntämään uutta viestintäteknologiaa tai yhteisöllistä vuorovaikutteista teknologiaa tässä toiminnassa äärimmäisen tärkeänä.